Tadam! Rahapodin jakso 306. Tässä lukee, että otsikko on suunnattu maksuton osakeanti. Tämä oli vaikeaa. Kyllä. Tänään me puhutaan asiasta, mikä oikeastaan todella harvoin tapahtuu markkinoilla. Niin. Ja nyt semmoinen olisi tulossa. Tämä kuulostaa, että olisi jonkinnäköinen ilmainen lounas, että jes, mä haluan tonne mukaan, että ei muuta kuin tonne suunnattu maksuton osakeanti, niin kyllä kiitos, mulle kelpaa. Ja tämmöinen olisi niin kuin tulossa. Mutta kuten me aina silloin, kun me istutaan tässä sohvalla kahdestaan Martinin kanssa, niin meillä olisi vieraita ja ei me tarvitse yksin tästä aiheesta puhua. Mä luulen, että moni meidän kuulijoista on siitä eri iloinen. Joo. Eli toivotetaan tervetulleeksi osakesäästäjien bossman Viktor Snellman. Tervetuloa, Viktor. Kiitos kutsusta, mukava olla täällä, vaikkakin näissä merkeissä. Siis näissä iloisissa merkeissä. Ilmaisten lounaiden merkeissä. Niin. Okei, sä dikkaat olla täällä, mutta hei, sä oot nyt toka kertaa Rahapodissa. Silloin joskus korona-aikaa niin tämmöinen etänauhoitus tehtiin, mutta nyt sä oot päässyt studioon. Miltä tää tuntuu? Siis tää on aivan fantastinen. Iso kunnia olla täällä niin sanotusti kummivieraana ja tää on aika makea tää teidän studio. Täytyy kopioida konsepti. Tämä on monen vuoden kehitystyön lopputulema. Tällainen nimenomaan valkoinen lakana. Me aloitettiin sellaisesta kirkkaan vihreästä, mutta sitten me mietittiin, että ei sinne kukaan koskaan jaksanut kuitenkaan laittaa mitään elävää kuvaa tai tällaista trooppista maisemaa, niin me jätettiin se sitten pois ja sitten pienin askelin ollaan päädytty tällaiseen lopputulemaan. Mutta mä oon nyt iloisesti syöksymässä tähän aiheeseen. Sä oot ehkä vähän vastakannalla, että tämä ei olekaan niin iloinen asia, kun se kuulostaa tämän otsikon perusteella. Niin mitä on tapahtumassa, Viktor, ja mitä ihmettä? Käynnistetään tämä meidän nyt dialogi tässä. Joo, hyvä. Kiitos hyvästä alustuksesta, Miikka. Tosiaan kyseessä on Fortumin, me ollaan taas Fortumin otsikoissa kyllä, ja me ollaan oltu kuluttajina ja sijoittajina vähän varpaillaan koko ajan, että mitä tässä Fortumissa oikein tapahtuu. Ja aikaisemmissa Rahapodin jaksoissahan on käsitelty hyvinkin seikkaperäisesti niitä seikkailuja, joita Fortum on tehnyt tässä vuosien saatossa. Ja nyt tämä alkaa niin kuin jo kulminoitua siihen, että kun Fortum joutui ottamaan valtiolta lainaa siltä rahoitusta, jotta likviditeettikapeikosta päästään ulos ehjinahoin, niin siinä samassa oli ehto suunnatusta maksuttomasta osakeannista valtiolle. Suunnattoman, eikä kun suunnattu maksuton osakeanti. Kyllä. Mikä ihme se on? Me ei olla taidettu sellaista käsitellä ikinä aikaisemmin. Joo, karkeasti se on siis semmoinen järjestely, jossa yksi taho tai tahot, tässä tapauksessa valtio, saa ilmaiseksi Fortumin osakkeita. Siis valtio saa ilmaiseksi? Valtio saa ilmaiseksi. Miksi? Koska ne on tässä rahoituspaketin yhtenä ehtona. Jaha, okei. Se, mikä tässä on mielenkiintoista, niin Fortumin hallituksen puheenjohtaja Veli-Matti Reinikkalahan on mediassa sanonut, että tämä on täysin riskitön lainapaketti, että tämä maksetaan varmasti takaisin, se kestää vain vuoden ja niin edespäin. Ja siinähän korko tälle pikavipille on 14,2%, joka on aika rasvainen, jos me mietitään, että roskalaina luokkaiset lainat, niin mitäs niissä tällä hetkellä on korko, jotain 80%. Niin. Jotain 10 paikalla varmaan. Niin. Onkohan toi edes niin kuin tämän pikavippilainakoron niin kuin, lain mukainen? Eikö siellä ole käpattu se pikavippilainakorkokin johonkin? Mulla on mielikuva, että se on matalampi kuin tämä 14,2. Eikö se ole 10 pinnaa? Onko tässä nyt niin kuin jollain tavalla rikottu pikavippilainsäädäntöä? Itse asiassa kato, jos joku on sitä mieltä, että tätä kannattaa torpata, niin siitähän voi ottaa sitten sen lakipykälän mukaan kainaloon, kun lähtee tuonne yhtiökokoukseen tästä asiasta puimaan. Okei, mutta lähtökohta on se, että valtio, joka omistaa pikkusen yli puolet, eli vähän yli 50% tästä Fortumista, niin he on nyt saamassa tämmöistä suunnattua, maksutonta, heille maksutonta osakeantia. Kyllä. Ja toisella puolella sitten nämä loput omistajat, että siellä on Instikka-tahoa ja piensijoittajia 200 000 vai mitä Fortumilla on suurin omistajia, niin jääkö he nuolemaan näppejään tässä? Käytännössä kyllä. Ja paitsi, että Fortumin kassaa tyhjätään tällä pikavipillä, niin sitten kun siinä vielä tehdään tämä
suunnaton, suunnattu, maksuton osakeanti, niin muiden omistajien osuus liudentuu tästä Fortumin kokonaispotista. Eli käytännössä silloin, jos sulla on nyt vaikka 1% osakekannasta, niin sulla on tämän järjestelyn jälkeen 0,9 jotain prosenttia. Eli periaatteessa tämmöisessä, vaikka osakemäärä lisääntyy, niin se jostain otetaan pois, eli tämmöisen pizzavertauksena, jos nämä kaikki osakkeet muodostaisi tämmöisen Fortum-pizzan, erittäin maukkaan Fortum-pizzan, ja siinä olisi tietty määrä sliceja. Ja nyt kun tehdään tämmöinen suunnattu, maksuton osakeanti pelkästään valtiolle, lisätään 1% sitä osakemäärää, niin se on kaikilta muilta pizzan nauttijoilta pois. Heidän se slicinsa pikkusen kaventuu. Tismalleen. Ja Fortumin arvo ei tässä keikauksessa käytännössä muutu mihinkään. Tismalleen. Eli nyt ei luoda mistään tämmöisiä ilmaisia lounaita bittiavaruudesta, vaan oikeasti tässä siirretään käytännössä muiden omistusosuutta valtiolle. Hyvin kiteytetty. Ja mikä palkkioksi tästä pikavipistä vai? Juuri näin. Palkkioksi tästä 14,2% vuoden pikavipistä. Ja sitten kun me otetaan nämä osakkeet huomioon, niin tämä vuosikorko tässä järjestelyssä on noin 20%. Ja mä luulen, että tässä jos keltä tahansa muulta vähemmistöomistajalta olisi kysytty, että ootko valmis lainottaa Fortumia näillä ehdoilla, 14,2% korko ja sitten vähän osakkeita siihen kylkeen, niin kuinkahan moni olisi kieltäytynyt? Siis tässä, nyt mä haistan niinku ongelman, koska no en mä vitsi edes kysy tätä. Mikä laki tämä nyt onkaan, niin määrittää just sen, että vähemmistöosakkaita... Osakeyhtiölaki, olisiko? Osakeyhtiölaki, joo, hyvin on liian varhainen aamu tänään mulla. Joka tapauksessa osakeyhtiölaissa niin hän on aika pitkä liuta sääntöjä siitä, että miten niin kuin osakkeenomistaja tulisi kohdella yhdenvertaisesti. Kyllä. Se on niin kuin eräänlainen tällainen betoniin valettu valurautasysteemi tukijalka osakeyhtiölaissa. Se on vähemmistöomistajien suojaksi tehty. Ja niin nyt sitten Suomen valtio ajattelee, että piut-paut, että ihan sama, että nyt tehdään vaan tällä tavalla. Katso, kun meillä on tiukempi backslick ja enemmän liituraitaa, niin me ollaan tärkeämpiä tässä kuviossa. Siltä se vähän vaikuttaa, että mä olin Alfa TV:llä tuossa syyskuun alussa Jalliksen Lisää rahaa -ohjelmassa vieraana ja siellä tätä vähän käsiteltiin. Silloin ei tästä lainapaketista ollut vielä tarkempia speksejä tiedossa ja mä siinä sanoin, että Fortum ei pysty maksamaan osinkoa nyt muutamaan vuoteen. Ja sitten se varmasti tulee tekemään jonkunnäköisen lainajärjestelyn tai hybridilainajärjestelyn, jossa se saa sen niin kuin vuosiosinkonsa budjetin tilkkeeksi ja en mä kyllä ehkä ihan näin rasvaisia ehtoja olisi. Onko tämä nyt laillinen ryöstö? Siltä se vähän niin kuin vaikuttaa. Se ei ole sanottu, että se on laillinen. Siltä se vaikuttaisi, että se olisi laillinen, mutta täytyy pitää mielessä, että tässä voi olla, että Fortumin hallitus ei ole ollut huolellinen. Ja kun me mietitään sitä, että onko ne käynyt kilpailuttaa näitä lainatarjouksia pikavippejä sit muilta tahoilta, vaikka Nordealta tai joltain eläkevakuutusyhtiöltä tai vaikka jonkunnäköiseltä sijoittajien yhteenliittymältä. Ja mihin hintaan olisi saanut niitä tarjouksia, niin tämmöistähän ei ole mitään uutista tullut ulos. Että mulla paha pelko on se, että siellä on vaan menty pääomistajan tykö ja kysytty, että paljon laitetaan. Mutta mietin nyt siis, sä saat takuvarman 20% tuoton. Kyllä mä luulen, että markkinoilta saattaisi löytyä joku, joka vuodeksi viittisi viipata. Niin eli kun sä laitat 10 tonnia sinne, niin sulla on 12 tonnia vuoden kuluttua. Ja luotto, mitä siinä on vakuutena? Onko siellä nämä ydinvoimalat ja kaikki vakuutena? Että se on periaatteessa sille lainanantajalle aika riskitön, että hän voi vuoden päästä kävellä siihen ja sanoa, että antakaas ne Olkiluoto-myllyt tänne, että kiitos, että tai rahat tähän. Pitäisikö me peruuttaa vielä siihen, että minkä takia tämmöinen iso pörssiyhtiö, Fortum, minkä takia se on tämmöisessä tilanteessa, että se on ottamassa joltain valtion luukulta vähän fishin tyylistä pikavippiä? Mitä tässä on tapahtunut aikaisemmin? Me ollaan puhuttu näistä saksaseikkailuista ja unipereistä, mutta Ja sen jälkeen on itse asiassa Pekka Lundmark tullut ulos ja ilmoittanut, että hän ottaa niin kuin kaiken vastuun tästä niin kuin virheinvestoinnista. Tulee iso lasku maksettavaksi. Joo.
Pitäisikö kerrata niin kuin lyhyesti, mitä tässä on tapahtunut? No mä en tiedä, riittääkö meillä edes koko työpäivä, jos me kerrotaan kaikki käänteet tässä, mutta idea on se nyt, että onko tämä nyt siitä käytännössä niistä Saksan seikkailujen loppulasku, kliimaksi siitä, kassa on tyhjä, jotain pitäisi tehdä, jotain todella ihmeellistä pitäisi tehdä ja on löytynyt vain niin kuin yksi taho, valtio ja tässä tapauksessa Solidium, joka antaa sen lainan valtion nimissä Fortumille, joka on käytännössä enemmistö valtion firma. Onko se niin kuin tiivistelmä tästä, mihin ollaan niin kuin ajauduttu? Tässä täytyy ottaa huomioon se, että sähkön hinta pörssissä on noussut huomattavasti. Ja koska Fortumi myy kiinteeseen hintaa sähköä, niin sitten sen pitää laittaa näitä sähköpörssiin vakuuksia euroja. Joo. Ja sen takia, että Fortum tarvii ison kasan rahaa, koska se vakuusmäärä siellä pörssin tilillä niin pitää kattaa. Eli käyttöpääoma taseessa se on nyt imetty niin kuiviin, että on joudut tilanteeseen, että okei, Solidium, te näytätte olevan ainoa taho, joka voi pikavipata meille törkyehdoilla rahaa. Eli kun sähköpörssissä Fortum on myyjänä sähkölle ja myynyt niin kuin etukäteen tulevaa sähköä. Kyllä. Niin ostajien riskiä pienennetään sillä, että vaaditaan niin kuin tällaista vakuutta tälle sähkön myyjälle siinä tapauksessa, että tämä sopimushinta, millä tässä tapauksessa Fortum on suostunut myymään tulevaisuudessa sähköä, alittaa reilusti markkinahinnan, niin silloin on niin kuin tavallaan se pelko siitä, että Fortum ei pystykään toimittaa sitä sähköä. Ja näin ollen, kun markkinahinta nousee, niin tavallaan se synnyttää tällaista laskennallista tappiota ja sitä vasten niin tarvitaan sitten isolla ja rahaa, joka sitten kun tämä sopimus on erääntynyt, niin periaatteessa ne saa sen rahan kyllä sieltä takaisin. Just näin. Ja nyt sitten kun Fortum kuitenkin on myös sähkön tuottaja, niin tavallaan niin tämä sopimus lähtökohtaisesti tarkoittaa siis sitä, että sen olisi niin kuin, totta kai ei jälkiviisana, mutta siis periaatteessa sen kannattaisi myydä markkinahintaan tällä hetkellä, saisi sitä paremmat tuotot, mutta kun sähkömarkkina tyypillisesti on sellainen, että sähköä myydään etukäteen, niin sitten tällainen niin kuin tilanne tässä päällä. Kyllä. Sitten jos katsoo edellistä, eli puolivuotiskatsausta, jonka Fortum tuossa muutama viikko takaperin julkaisi, niin sieltä liitetiedoista löytyy, että kuinka paljon Fortum tuottaa ja kuinka paljon se myy sähköä. Nyt mä en muista tarkkoja lukuja, mutta mulla on mielikuva, että sähkön myyntimäärä on tuplat verrattuna tuotantomäärään. Niin voiko itse asiassa olla, että Fortumilla osana tätä likviditeettiongelmaa on se, että on otettu liian isoja riskejä ja sitten se on oikeasti ollut konkurssikypsä syksyllä kautta kesällä, kun tätä pikavippijärjestelyä tehtiin. Niin, kyllä. Että voiko oikeasti ollakin sitten sellainen tilanne, että tämä valtion efektiivisesti 20% vuosikorko onkin ollut edullinen, kun kaikki muut on ennustanut semmoista rökälekonkurssia ja tarjonnut sinne 50% vuosikorvaukset. Tästä ei ole mitään niin kuin ulostuloa muuta Fortumin suunnalta kuin, että veli-Matti Reinikkala, hallituksen puheenjohtaja, on sanonut, että tämä on täysin riskitön järjestely ja tässä ei ole mitään riskejä. Mutta siis venäs nyt hetkinen. Siis sä sanot, että se on suunnilleen niin kuin näin, että suhteessa siihen sähkön määrään, mitä Fortum on niin kuin periaatteessa myynyt, niin se ei katakaan sitä omalla tuotannollaan täysmittaisesti, vaan jopa puolet siitä niin on sellaista energiaa, sähköä, jonka sen pitää vaan repiä jostain. Niin, trading-toiminnolla ostaa jostain, mistä saa. Ja sitten sieltä se vaikuttaa. No jos se on näin, niin sittenhän tämä ei ole ollenkaan niin kuin riskitön keissi ylipäätään. Et silloinhan päinvastoin, tämähän on niin kuin tulipunainen huutava huutomerkki. Ja sitten jos me mietitään sitä, että viime keväänä Fortum kuitenkin maksoi osinkoa noin 1 miljardia euroa, ja silloin varmasti on nähty, että tässä on sähkön hinta nousee ja se todennäköisesti jatkaa nousua, jos siellä vähänkään osataan mallintaa niin kuin energiamarkkinoita, niin miten ne voi maksaa sen 1 miljardin osinkoa ulos, ottaen huomioon, että niillä on vielä
niillä oli vielä siinä vaiheessa siellä Saksassa Uniperissa kannissa se muutama muukin miljardi, Tämä alkaa kuulostaa sellaiselta, että tällainen niin kuin painajainen, joka ei vaan ota loppuakseen. Mutta sen takia on nyt tämä ylimääräinen yhtiökokous. Eiköhän nämä kaverit siellä, toimitusjohtaja Rauramo ja hallituksen puheenjohtaja Reinikkala, ne on siellä paikalla. Meinaatteko te oikeasti grilostaa niitä semmoisella älyttömällä liekillä, että ei me ruveta äänestelemään tässä yhtään mitään, kun tämä asia nyt selvitetään eka, mikä on nämä niin kuin taustat, perusteet tälle diilille, ja sen jälkeen katsotaan, että mihin mennään. Ei tämä nyt ole varmaan silleen, että taputellaan nopeasti pois ja done deal ja sitten kaikki lähtee kotiin. Totta kai me tullaan grillaamaan niitä niin paljon kuin vaan irti lähtee. Ja me ollaan kehotettu kaikkia äänestämään tätä hallituksen pohjaesitystä vastaan tästä suunnatusta osakeannista, koska se rikkoo vähemmistöoikeuksia. Mutta riippumatta siitä, mitä siellä keskustelussa selviää sitten, koska jotenkin tuntuu, että nyt nämä asiat on ihan up in the air. Eihän kukaan nyt tiedä, että minkä takia tämmöiseen diiliin mentiin. Eli tämä kallis lainajärjestely plus tämä suunnattu, maksuton osakeanti siihen päälle, sit, joka kuulostaa, että tarvittiinko sitä ollenkaan. Mikä komponentti tämä nyt tässä lainajärjestelyssä on? Ja eihän Fortum on vissiin koko summaa edes nostanut. Se oli semmoinen limittityyppinen diili. Se siinä just onkin hauskinta, että ne on vielä itse kertonut tiedotteella, että Fortum ei tarvitse tätä rahoitusta, me vaan nostetaan se varmuuden vuoksi. No, se ensimmäinen erä. No pitäisikö se saada kenkää se tyyppi, joka on tehnyt tämän lainadiili Fortumin puolesta, koska tämä on järjettömän kallis sille firmalle. Tässä niinku hukkaantuu miljoonia siis rahaa tässä Satoja miljoonia tässä koko hommassa. Ja ne on edellisetkin kuprut sieltä kesältä, se Saksan seikkailuista, ne on vähän niin kuin selvittämättä. No kyllä tämä niin kuin oikeasti, jos miettii, että ne noin paljon tästä, siis 14% ihan suoraa korkoa ja sitten tämä osinkopotti 130 miljoonan euron osakelahja, niin kyllä se kuulostaa, joka sitten nostaa sen koron periaatteessa 20%, niin kuin sä sanoit, siis 5. Niin kyllä se kuulostaa vähän siltä, että kyllä kai nyt Fortum olisi niin kuin hakenut tämän lainan markkinoilta halvemmalla, jos se olisi periaatteessa saanut. Ja nyt sitten, koska näin ei ole, niin sitten se on vaihtoehto, että no okei, tehdään tällainen diili, tarjotaan sitten kaikille osakkeenomistajille, mutta jotta sä tekisit sen, niin sun täytyisi kirjoittaa prospektus. Ja kun sä kirjoitat sen prospektuksen, niin se tarkoittaa sitä, että sun täytyy kirjoittaa auki kaikki. Kaikki niin kuin luurangot, mitä joka kaapista löytyy, niin sä joudut kirjoittaa sellaisen sinne. Kaikki jutut joudut laittaa sinne, tai muuten sitten, jos käy hassusti, niin kaikilla on oikeus niin kuin haastaa sut niin kuin korvausvaatimuksiin tulla roudaa sellaisia sinne firmaan. Eli tuleeko sulle sellainen tunne, että tässä peitellään jotain? No nyt kun sä toit sen puheeksi, niin tulee kyllä aika vahva sellainen tunne, että tässä on niin kuin ymmärretty kyllä tämä, että 20% niin kuin korolla niin kuin kuka tahansa olisi tämän ottanut, paitsi markkinoilta, jotkut pankit tai muut, jotka oli niin kuin tavallaan tietää nämä taustat. Sitten jos tänne olisi kirjoittanut prospektuksen auki, niin ymmärtäisi, että hei hitto soiko, että 20% on itse asiassa niin huono korko tähän riskiin nähden, että niin kuin oksat poit, että unohtakaa. Ja silloin se saattaisi kellahtaa Fortumin nurin niin kuin sen sileän tien. Ja nyt näin ollen, niin se ainoa ratkaisu, mihin ollaan päädytty, on sitten se, että tämä, joka kuulostaa niin kuin hyvältä diililtä, niin tämä on todennäköisesti huono diili syistä, jota me emme tiedä. Ja tämän takia mä oonkin Viisas Raha-lehdessä, joka julkaistiin viime viikolla. Tässä vai? Viisas Raha-lehden pääkirjoituksessa. Sun näköinen kaveri sanoi, että nyt on Fortumiin tehtävä erityistarkastus. Tismalleen. Erityistarkastus, mitä se tarkoittaa? Joku ulkopuolinen auditoija tulee katsoa kaiken materiaalin läpi ja sitten kirjoittaa jonkunnäköisen lausunnon, että oliko tämä nyt ok vai eikö ollut ok. Ja sitten mun mielestä tässä voisi ihan jollain valtakunnan syyttäjälläkin olla miljardin euron paikka, että katsoa, että täyttääkö tämä osakeyhtiölain mukaisen toiminnan ehdot, että onko hallitus ollut
huolellinen työssään. Eli erityistarkastus, sinne lähetetään semmoinen 100-henkinen legio pääkonttori, ne avaa jokaisen kaapin, katso millaisia luurankoja siellä on. Ja kaikki syynää ne mikroskoopilla ja läpi. Ja kaikki puhelintiedot ja sitten niillä on tällainen niin kuin whistleblower-diili voimassa puoli tuntia, että kaikki halukkaat niin saa tulla tuohon oven eteen niin kuin jonoon ja tarkoittaa siis sitä, että joku syväkurkku sitten tulee ja kertoo, mitä tässä oikein on tapahtumassa ja tämä kyseinen henkilö näin ollen, niin pelastaa oman nahkansa, olkoon, että kaikki muut joutuu liviin. Joku traderi tulee alahuli väpättää sieltä, että sain käskyn ylempää, mutta minä sen tein ja sitten hänelle annetaan se vihreä Vaparun vankilasta kortti, niinkö? No niin, tässähän ei pelkästään, mä en vaadi tätä erityistarkastusta pelkästään vähemmistöomistajien suojaksi, vaan myös ihan toimivan johdon ja hallituksen suojaksi, koska jos ei siellä ole mitään salattavaa tai kaikki on mennyt by the book, niin sitten kaikki on ihan hyvin. Mutta jos siellä jotain löytyy, niin kyllä sit pitää sitten asianosaiset saattaa vastuuseenkin. Ihan vaan heidänkin omaksi oikeusturvaksi, että saadaan edes joku päätös tähän saagaan. Meillä kun on tunnetusti poliittisesti aktiivisia kuuntelijoita niin kuin koko väriskaalan läpi, niin tässä olisi ehkä sellainen paikka, että joku, joka haluaa pelastaa oman poliittisen uransa, niin kun nyt olisi se herätyksen hetki, että tässä tällaiset 3 nuorta Jannua istuu tässä sohvalla ja ymmärtää ehkä jotain kuitenkin näistä asioista ja tässä on kyllä tällainen monumentaalinen, historiallinen vapina nyt tässä huoneessa, että ja se niin kuin mä kertaan sen nyt vielä, että se kuvio on näin, että jos Fortumilla on asiat hyvin, niin se meni soittaa Nordea ja sanoo, että hei, vippaa vähän fyrkkaa. Ja jos se on liian kallis, se Nordean laina, niin sitten se menee markkinoille ja sanoo, että hei, lainatkaa. Mutta jos ei markkinoillekaan vitsi oikein, markkinoille tarkoittaa sillä tavalla, että sä meet muutamalle taholle markkinoille tarjoamaan sitä, että hei, että rahoittakaa näillä hyvillä ehdoilla, että saatte varmasti rahat takaisin vuoden kuluttua. Mutta jos tämäkään ei toimi, siis erinäisistä syistä, esimerkiksi, no joku syyhän siinä on, koska näinhän normaalisti tehtäisiin, niin sitten mennään ja tarjotaan kaikille osakkeenomistajille samanlainen diili. Se on niin kuin tavallaan se seuraava askel, että osakkeenomistajat pääomittaa tavalla tai toisella. Ja varsinkin nyt tässä yhteydessä, koska tässä kuitenkin tarjotaan osakkeita 130 miljoonan euron edestä tälle valtiolainaajalle. Ja tosiaan tämä koko paketin korvaus siitä, että lainataan rahaa Fortumille on se niin kuin 14 ja risat, pelkkää korkoa ja sitten 6% tätä osakelahjaa päälle, eli yli 20%. Se on niin kuin vuoden mittaiselle lainalle, varsinkin riskittömälle lainalle, se on ihan hillitön korvaus. Kyllä aika moni osakkeenomistaja olisi varmaan laittanut talonsa kaniin ihan vaan, että saa käteistä merkatakseen tätä. Kyllä, velkakirjaa. mutta jotta tämän voisi tarjota kaikille, niin se vaatii sen, että kirjoitetaan sellainen vanhan ajan puhelinluettelon paksuinen prospektus, ja siinä se on tällainen niin kuin, esite, missä kerrotaan täsmälleen ihan kaikki sen yrityksen tilanteesta, miksi tällaista lainaa otetaan, miksi otetaan just tällaista lainaa, mitkä on tulevaisuuden näkymät, jaada. Riskit, kaikki luurangot, kaikki isketään siihen. Ja tällaisen, niin kuin, vaikka se on pitkä ja monimutkainen ja näin, niin siis ammattitiimi kirjoittaa sen kasaan 2-3 viikossa, kunhan niillä on accessia niin kuin yritysjohtoon. Eli tämä olisi niin kuin ollut tehtävissä. Niin siellä on parhaat juristit, se on niin kuin pullonpaksusta rillien kanssa syynää sitä prospea läpi siinä aamusta iltaa, pitkiä päiviä, että ne saa se kasaan. Siinä on varmasti kaikki oikein, mutta nyt sitä ei ole. Ei. Sitä ei ole. Nyt me ollaan vähän pimennossa. Niin, nyt sitä ei päätetty, että sellaista ei tehdä, koska se olisi se vaatimus, että voisi tarjota kaikille osakkeenomistajille nyt valtiolle tarjottu diili. Ja näin ollen, niin kysymys kuuluu, että minkä ihmeen takia sitä ei ole tehty niin kuin pitäisi,
kun on se osakeyhtiölaki, jossa on se niin kuin vähemmistöosakkaan suojat ja muut, kaikki osakkeenomistajat tulisi kohdella samalla tavalla. Niin nyt sitten, niin minkä ihmeen takia sitten tehdään tällainen kyseenalainen muuvi, jotta ikään kuin tavallaan järjestetään ylimääräinen yhtiökokous, jotta jos tarkoitus niin kuin vaan vasaroida tällainen laina läpi suunnattu valtiolle 2/3 enemmistöllä, niin sanotaanko näin, Miika, että kaikista punaisista lipuista, mitä sä oot nähnyt urassa aikana niin kuin yrityksissä, niin olisiko tässä nyt sellainen, niin kuin, olisiko tämä hehtaarin kokoinen punainen lippu sellaisen niin kuin 200 metrin lipputangossa? Tämä on punaisempi lippu kuin Pohjois-Koreassa on käytössä, että tämä on kyllä todella tulipunainen lippu. Kyllä, eli nyt sitten niin te kaikki poliittiset päättäjät, jotka meitä fanitatte, niin muistakaa, mistä te kuulitte tämän, tai näitte mielessänne tämän siis hehtaarin kokoisen tulipunaisen lipun liittyen valtionyhtiöön. Tässä se nyt on. Ja kyllä mä vähän peräänkuulutan myös omistajaohjausministeri Tytti Tuppuraista, että pitäisi nousta meidän kanssa barrikaadeille, koska osakkeenomistajien joukossa on noin 200 000 kotitaloutta tai kotitalousomistajaa, ja sieltä löytyy niin kuin lapsista eläkeläisiä, ja pääpaino siellä niin kuin omistusjakaumassa luonnollisesti on tässä eläkepäädyssä. Ja miten voi olla, että puolue SDP, jota Tytti Tuppurainen edustaa, niin sallii tämmöisen vähemmistö sortavan esityksen menevän läpi? Ja kun huomioi vielä kaiken lisäksi, että tavalliset ihmiset omistaa Fortumia joko suoraan tai välillisesti. Kaikki omistaa välillisesti. Ja nämä kansan syvät rivit tällä hetkellä kärsii aivan julmettomasti niin kuin arjessaan korkeista sähkön hinnoista. Ruoka, bensa, korkeita kaikki. safkan hinnasta, bensan hinnasta ja korkeista koroista. Niin nytkö sitten tällainen niin kuin sosiaalidemokraattinen puolue niin kuin iskee tällaisen paskaläjän vielä. Niin sijoituksetkin viedään siis. Sosialisointiahan tämä on. Niin. Että ekaksi sä kuppaat sen lainajärjestelyillä tyhjäksi ja sitten sä emittoit vielä itsellesi, eli annat itsellesi lisää osakkeita ilman eri maksua. Et jos tämä olisi joku muu kuin valtio, niin tässähän olisi jo niin kuin syyte nostettu sitä pääomistajaa kohtaan. Ja tässä sen takia mä oonkin tuossa mun pääkirjoituksessa sanonut, että valtakunnan syyttäjällä on tässä aivan törkeän tärkeä paikka naulata se oikeuskäytäntö, että voit sä toimia tämmöisenä öykkärinä rahoitusmarkkinoilla. Ja jos et se naulaa, niin voidaan sanoa näin, että ulkomaalaisia suoria investointeja ei tule senkään edestä Suomeen, koska tämä opitaan, siis tästähän, jos tämä kuvio menee läpi. Tämähän on ihan banaanivaltio kuvio. Tämä on ihan banaanivaltio puuhaa ja kaikki ymmärtää välttää Suomen legislatiivisen valtion, mitä nyt tällaisiin suoriin ulkomaisiin investointeihin tulee, tai ylipäätänsä mihinkään liiketoimintaan, mitä täällä voi harrastaa. Ja kyllä mä peräänkuulutan myös näitä eläkevakuutusyhtiöitä ja rahastoja, että nyt pitää äänestää tätä pohjaesitystä vastaan. Nyt kerrataan tässä, eli nyt me ollaan kerätty dataa. Siis joku väittää, että täällä vedettäisiin mutulla, mutta se ei pidä paikkansa. Rahapodissa on aina faktaa pöydällä. Mä katsoin viime kuuvaihteessa, eli 3.10., että kuka omistaa Fortumia valtion lisäksi. Koska tässä, jotta tämä äänestys menisi läpi, tarvitaan 2/3, eli 67% äänistä, paikalla olevista äänistä siellä kokouksessa. Ja valtiolla oli se pikkusen yli 50, eli sinne tarvittaisiin semmoinen 16-17%, jos kaikki olisi paikalla. En mä tiedä, onko ihan kaikki paikalla, mutta jos ne olisi kaikki paikalla, niin tarvittaisiin vähän lisää ääniä. Ja suurimmat osakkeen omistajat valtion jälkeen on työeläkeyhtiö Ilmarinen, 2,12%. Heidän steikki Ilmarisesta on melkein 300 miljoonaa euroa tällä hetkellä. Siellä toimitusjohtaja Jouko Pölönen, jos hän painaa tämän valtion esityksen puolesta noin vihreätä nappia näin, että kyllä, tuemme sitä. Tarkoittaa sitä, että Ilmarinen hävii yhdessä hujauksessa 3 miljoonaa euroa.
herää kysymys, jos hän näin toimii, että kenen eduksi hän on toimimassa ja onko valtio ohjeistanut sitten eläkevakuutusyhtiötä, että sun kannattaisi äänestää tälleen. Miten se voi, eikö Jouko Pölönen osaa ajatella itse, mitä nappia hän painaa? Hän on 2 nappia, vihreä ja punainen, kannatan tai en kannata. Ja hän tietää, että painamalla sitä kyllä-nappia, eli tukemalla sitä pohjaesitystä, 3 miljoonaa euroa lähtee käytännössä Ilmarisen kassasta. Sillä hän maksaisi varmaan Joukon palkat ja ties puolet sijoitustiimistäkin koko seuraavan vuoden. No sitten seuraavaksi se on varma, 1,38 pinnaa. Siellä on 180 miljoonaa steikkiä tällä hetkellä. Siitä kun prosentin napsasee pois, niin se on melkein 2 miljoonaa euroa. Siellä toimitusjohtaja Risto Murto. Risto saattaa katsoa siinä äänestystilanteessa, että mitä se Jouko tekee. Että jos Jouko painaa, niin hänkin painaa. Mutta jos Risto osaa ajatella itse, niin hän ehkä punnitsee tätä 2 miljoonaa euroa. Että kyllä se nyt varmaan tälle varmallekin jotain merkitsee. Tai seuraavana työeläkevakuutusyhtiö Elon toimitusjohtaja Kaara Pettersson. Heillä on melkein 150 miljoonan steikki, eli semmoinen 1,5 miljoonaa euroa on tässä nytten napin painalluksesta riippuen, joko lähtee kassasta tai pysyy siellä. Nämä on niin kuin merkittäviä päättäjiä, merkittäviä asioita, mitä tässä päätöksiä tehdään. Sitten seuraavana listalla on Kela. Tämä Kela on kyllä vähän samalla tavalla kuin tämä Solidium. Se on aika hyvin tässä valtion niin sanotusti hanskassa. Mä en tiedä kuinka järkeviä tai omaehtoisia päätöksiä siellä voidaan tehdä, mutta pääjohtaja Outi Antila, hän väittää olevansa jollain tavalla sitoutumaton, että hän ei tunnusta mitään puoluekirjaa. Voiko Outi tehdä nyt päätöksen, että Kelan kassasta ei lähde semmoista 1 miljoonaa euroa tähän turhuuteen? Mitä uskot? Jos nämä toimijat tai pääjohtajat ja toimitusjohtajat, jotka sä listasit, on rationaalisia, niin ne äänestää tätä pohjaesitystä vastaan. Paitsi, jos ne tietää, että se on konkurssikypsä yritys. No miten niillä voisi olla semmoista tietoa kuin sitä edes sinulla, joka on edunvalvojana tässä niin kuin isossa suomalaisten yksityissijoittajan skenessä, että olisiko Fortum voinut vuotaa näille isoille omistajille, jonka tuen se tarvitsee tässä? Jotain ekstraa, mitä muut ei tiedä. Tosi hyvä kysymys. Silloinhan kyseessä olisi sisäpiirilainsäädännön rikkominen. Että mä en usko, että ne ottaisi tätä tietoa edes vastaan, koska vastaanottaminenkin on rikos. Näin on. No sit listalla mä sanon vielä, että Kurikan kaupunki, se on niin kuin 5. suuri omistaja. Sielläkin on melkein 100 miljoonaa steikkiä. Siellä olisi kaupunginjohtaja Anna-Kaisa Pusa. Voiko hän tuhlata kaupungin rahoja käytännössä lähes 1 miljoonan painamalla tämän esityksen puolesta? Mitä veikkaat? Täytyy pitää mielessä, että nyt kysymyksessä on äänestys tästä suunnatusta suunnattomasta osakeannista. Ja se on yksi ehto tässä lainapaketissa. Ja tästä äänestetään sen takia, koska hallituksella ei ole ollut kevään yhtiökokouksesta saatuja mandaatteja. Ja laskee liikenteeseen uusia osakkeita tämän vuoden aikana. Tismalleen. Periaatteessa tässä voi käydä jopa niin, että jos tätä pohjaesitystä se ei saa kannatusta tarpeeksi, niin sitten tämä lainapaketti, sen ehdot ei täyty, jolloin se 14,2% pikavippikorko jää sitten käytännössä, pitäisi mitätöityä varmaankin. Ja Nollakorolla. Riskittömällä korolla saa sitten ilman korkoa. No varmaan siinä palautetaan rahat sitten kassaan ja Solidiumille ja tälleen. No, tiedätkö, mitä tässä voi tapahtua? Että mikä on se, niin kuin se jos tässä nyt äänestetään tämä vastaan, että mikä on, että jos se menee läpi, niin se on tiedossa, okei, kassasta lähtee rahaa näihin korkomaksuihin ja plus uusia osakkeita tehdään, mitkä annetaan sitten sinne valtiolle. Mutta jos tämä hylätään, niin mitä sitten tapahtuu? Mun mielestä siinä ei tapahdu välttämättä yhtään mitään. Se vaan hylätään. Niin, mutta sitten Fortumhan on niin kuin, koska ne rahat kuitenkin tarvitaan johonkin. Eli Fortumhan on itse ilmoittanut, että se ei tarvitse niitä rahoja ainakaan tällä hetkellä. Se voisi palauttaa ne rahat ja let's call it a day. Hei, miten isosta summasta muuten on kyse? Mulla on mielikuva, että se oli 300 miljoonaa suurin piirtein tämä eka erä.
Tämä lainapaketti, jossa... Eikö se koko limitti oli joku 2,35 miljardia, mutta sitä on nostettu vaan se ensimmäinen erä, mikä oli ehkä 200-300 miljoonaa. Eli jos heiltä löytyisi tämmöinen määrä likvidiä kassasta nytten, he vois kertoa sitten, että me voidaan oikeastaan maksaa tämä takaisin ja unohdetaan tämä koko ylimääräinen yhtiökokous. Vielä. Eli otetaan alusta, eli siis tämä on tästä, mistä nyt äänestetään, niin on osa tällaista jo päätettyä isompaa lainapakettia. Kyllä. Vedätkö sen ihan niin kuin A:sta B:hen vielä? Että... Eli käytännössä Fortum on allekirjoittanut lainasopimuksen Solidiumin, jonka valtio omistaa täysin kanssa, lainaehdoista, joka on, niin kuin Miikka sanoi, se oli joku 2,jotain miljardia se lainapääoma, jota Fortum voi ruveta nostamaan. Ja kun se nostaa ensimmäisen erän, niin Solidiumille tehdään tai valtiolle tehdään maksuton, suunnattu osakeanti, noin 1% osakekannasta. Joo, ja ehdot on muuten siis nämä, että korko on noin 14,2%. Joo, siinä oli käytännössä kaksiosainen se, että ensimmäinen puoli vuotta ja toinen puoli vuotta. Joo, mutta siis jos nyt miettii sitä, niin kuin vaan niin kuin palautetaan myöskin näitä niin kuin suuruusluokkia, niin Fortum ostettiin noin vajaalla 9 miljardilla, Uniper ostettiin vajaalla 9 miljardilla, eikö niin? Ja siitä on 7 miljardia oli se osakekanta muistaakseni. Okei, no mutta siltä väliltä. Joo. Pari miljardia sinne tänne. No se on näissä. Se tuntuu olevan näissä kuvioissa. Koska mä oon kyllä lukenut niin kuin muitakin lukuja, mutta kukaan ei näköjään edes tiedä paljon sitä Uniperistä maksettiin. Ja siitä on nyt jäänyt käteen paljon. Mitä se nyt oli? Eikö sieltä 500 miljoonaa saatu takaisin? 500 miljoonaa saatiin siitä takaisin. No mun mielestä laskeskeltiin vähän, että se oli 5,5-6 miljardia oli se tappio, mikä se seikkailu nyt maksoi. No niin, jes. Ja sitten kertaukseksi vielä, niin vuoden vaihteessa niin Fortumia rahoitettiin miten paljon? Uniperia rahoitettiin. Annettiin niitä takauksia ja sitä lainaa, niin se oli yhteensä 8 miljardia ja se ehkä nyt niin kuin palautuu tässä. Sehän sovittiin siinä kesän paketissa, että se on niin kuin palautumassa. Se voi olla, että se on kanissa vielä, että se on palautumassa, kukaan ei tiedä. Siitäkään nyt on paljon uutisoitu tässä viime siinä oli siinä sopimuksessa sanottu, että se on vuoden loppuun mennessä. Mulla on mielikuva tämmöisestä, mutta en ole ihan varma. Mutta anyways, niin maksettiin se, siis tehtiin tappiota se niin kuin, noin 5 miljardia Uniper-ostosta ja tämä lainapaketti, millä piffattiin sitä Uniperia tuossa vuodenvaihteessa, niin ne rahat saadaan nyt joka tapauksessa takaisin, mutta Fortum tarvitsee siitä huolimatta vielä vähän niin kuin päälle 2 miljardia pääsääntöisesti ilmeisesti vakuudeksi sinne sähkömarkkinaan ennakkoon myydystä sähköstä niin vakuutta, koska sähköhinta on noussut. Ja nyt sitten mä ymmärrän sen, että jos nyt tällaista lainaa ottaa, niin okei, niin tällä hetkellä niin sähköhinta nousuhan on vähän laantunut. Tässä eli vakuuksia on palautunut myös. Vakuuksia on palautunut myös. Mutta tässä tavallaan niin kuin halutaan niin kuin varmistua siitä, että rahat ei lopu, mikäli niin kuin pahin skenaario toteutuu ja sähkön hinta niin kuin lähtee 10-kertaistumaan tässä talven aikana, kun kaikki jostain syystä haluaa lämpöä. Kyllä. Ja tämä on niin kuin tavallaan se tausta. Ja sitä vakuutta siellä tarvitaan se päälle 2 miljardia tai sellainen varaus halutaan, että ne hoidetaan se homma näin. Aikamoisia summia. Se on niin kuin ensimmäinen takeaway ja sitten toisaalta niin kuin rehellisyyden nimessä, niin joo, tässä niin kuin halutaan varautua siihen, että sähkön hinta nousee paljon, jolla se vakuusvaade kasvaa nopeasti niin kuin todella paljon, joka tarkoittaa sitä, että sun Fortumin on roudattava niin kuin riihikuivaa rahaa sinne vakuudeksi ennakkoon myydystä sähköstä. Ja sitä niin kuin ollaan nyt tavallaan tässä niin kuin paikkaamassa, mutta yhtä lailla tämä ei niin kuin muuta sitä speksiä, se punainen lippu, se hehtaarin kokoinen lippu, sen 200 metrin lipputangossa siitä, että tämä järjestely on äärimmäisen omituinen. Ja ei pelkästään omituinen, vaan myöskin niin kuin hämyinen, koska vaihtoehto, tässä on niin kuin monta muuta vaihtoehtoa normaalitapauksessa, niin tässä olisi ollut monta muuta vaihtoehtoa rahoittaa Fortum tällaisessa tilanteessa. Kyllä. Mä olisin tehnyt ehkä sillä, että jos mä olisin Fortumissa ollut, niin 2% lisää sitä korkoa ja olisin unohtanut suunnatuannin kokonaan.
se olisi varmaan mennyt läpi ja se olisi ollut varmaan se ei olisi herättänyt niin paljon. Ei, ja siis se olisi voitu tehdä saman tien. Sillä tavalla, että se ei olisi tarvinnut mitään lisävaltuuksia tältä ylimääräiseltä yhtiökokoukselta. Väännä Rautalankaan, mitä sä olisit siis tehnyt? Sillä tavalla, että tämä sama lainalimiittijärjestely 2,35 miljoonaa. Nyt jos siinä on 10 ja 14 ne korot, mitä siitä maksetaan suurin piirtein näin, niin se olisi ollut vaikka 12 ja 16 ne korot tai jotain tämmöistä ja unohtanut tämän suunnatuanin kokonaan. Et hemmentin kallista lainarahaa maksetaan, jos sitä nostetaan, mutta mikä juttu tämä on tämä suunnattu maksuton osakeanti, että sitä voisi oikeasti siellä yhtiökokouksessa grillosta selvittää, että mitä ihmettä, että mitä te säädätte jätkät. Teidän niin kuin näytöt siellä Saksassa jo sitä luokkaa, niin miksi te vaivaatte näitä? Niin kuin, miksi te haette verta nenästä niin kuin ehdoin tahdoin? Kirsikkana kakun päällä. Niin, että tässä olisi niin kuin, totta kai, jos vaan, eli vastaus on tämä, jos olisi ollut muita vaihtoehtoja, niin ne todellakin olisi käyttänyt niitä muita vaihtoehtoja. Mutta nyt me ei tiedetä, minkä takia tässä on, niin kuin, mitkä on nämä syyt, jolla tässä käytetään tällaisia hämyisiä, omituisia järjestelyitä tällaisen lainan saamiseksi, ja se haiskahtaa palanneelle. Se on niin kuin, peiteltyä osinkoa. Niin. Ja se on siis niin kuin, kaiken lisäksi se on niin kuin tavallaan peiteltyä osinkoa, mutta joka tapauksessa se pointti tässä on se, että se on syystä tai toisesta vaadittu, jotta tällaiseen hanaan olisi päässyt kiinni. Ja samalla tavalla kuin Mulder ja Scully selvitti X-Filesissa, niin te olette osakesäästeessä menossa sinne ylimääräiseen yhtiökokoukseen paikan päälle. Kyllä. Liivit päällä niin kuin selvittämään, että missä ne on ne X-Filesit tässä Fortumin osalta ja mitä ihmettä. Niin te haluatte nyt kaikki paikan päälle. Kaikki, jotka omistaa Fortumia, niin voi 16.11, oliko kello 16 asti, ilmoittautua sinne yhtiökokoukseen tai sitten äänestää etänä. Ja äänestää etänä. Ja äänestää etänä. Molemmat saa tehdä. Okei. Okay. Ja suositellaan äänestämään pohjaesitystä vastaan ennakkoon. Ja jos tulee tänne kulttuuritalolle, joka jos katsoo niin kuin yhtiökokouskäytäntöjä, niin sehän on vähän kaukana täältä ihmisten ilmoilta, että se on pikkasen kauempana ja vaikeampi päästä sinne, ja yhtiö on ilmoittanut, että kahvitarjoilua ei ole. Siis mitä? Ainahan yhtiökokouksessa siellä on Marie keksi kahvitarjoilu, joissain jopa vielä pykälää paremmat reaaliosingot, siellä saattaa olla vaikka kampaviinereitä, mutta tässä ei ole mitään. Pehmeä keino pitää hankalat osakkaat poissa, ei suinkaan säästää rahaa, ja tästä syystä me järjestetään kahvitarjoilu kaikille osallistujille siinä kulttuuritalolla, meidän teltalla, meistä, tai sitten siellä sisällä, riippuu, että minkälaiseen sopimukseen me päästään Fortumin kanssa. Ja liiveistä tunnistaa ja saa Helsingin kahvipahtimon pahtamaan erinomaista kahvia sitten, kupilliset. Et jo pelkästään siinä, että tästä tulee todennäköisesti vuoden kiinnostavin, kuumin yhtiökokous. Ja tästä tulee eeppinen yhtiökokous. Tämä ei ole vuoden, vaan tämä on eeppinen. Ehkä vuosi, 10 tai 100 jännittävin tapaus kaiken kaikkiaan. Tässä on kaikki ainekset niin kuin leffaksi. Mä en tiedä, kuka on nämä leffa-oikeudet tässä kuviossa omistaa. Kauhuleffa vai tämmöinen romanttinen komedia? No ehkä enemmänkin tällainen niin kuin ääriesimerkki tällaisesta Wall Street 3:sta, että niin kuin miten hommat voi mennä pieleen. Ja miten siinä niin kuin lähtökohtaisesti, kun ne lähtee menemään pieleen, niin miten sitä niin kuin, se vaan eskaloituu se homma, kun yritetään, niin kuin, ei tartuta niin kuin härkää sarvista, vaan yritetään peittämällä peittää, niin se niin kuin tilanne menee vaan niin kuin ojasta niin kuin allikkoon and then some. Kun tässä jos halutaan vetää vähän mutkia suoriksi, niin hallitus olisi voinut asettaa Fortumin yrityssaneeraukseen tai konkurssiin, jonka johdosta sopimukset olisi rauennut ja olisi neuvoteltu uusiksi, olisi käytännössä kaikki... Siis Uniperin ja Saksan ja... Ei, Fortumin itsessään sähkömyyntiyhtiönä. Niin, olisi voinut, ei olisi ollut näistä vakuuksista mitään huolen häivää. Että olisi kaikki sähkösopparit 4 sentin kilowattitunti hinnalla, niin neuvotellaan uusiksi, se on 35 senttiä, piste. Tämä olisi ollut niinku peliliike, se olisi aiheuttanut tosi paljon palautetta, mutta se olisi ollut laillinen keino
päästä eroon tästä likviditeettikapeikosta. Sanotko siis nyt, että tässä tuntuu siltä, että tietyt päättäjät niin kuin yrittää suojella kunniaansa miljardien eurojen edestä, jonka kansan syvät rivit joutuu pulittamaan? Hallituksen jäsenet ja johtoryhmä, niin hekin on vain ihmisiä. Ja heillä on samanlaiset ajatusvinoumat kuin minulla ja teillä kahdella, että no meillä ne on kyllä tosi vinossa, mutta se on kyllä totta. Pisan tornikin on niin kuin suora verrattuna niihin vinomiin. Ja sit jos me mietitään tätä äänestystilannetta, niin lähtökohtaisesti, koska tämä koskettaa valtiota, no valtion pitäisi jäävätä itsensä siitä äänestystilanteesta. Aivan. Ja saada niin kuin näistä pääomistajan ulkopuolisista äänistä 2/3 enemmistö. Hei, meinaatteko ehdottaa tätä siellä? Voi Totta kai. Me vaaditaan sitä. Siis tässä on ensinnäkin niin kuin koronkiskonta niin kuin keissi päällä, olisi vippilainatkaan ei saa olla näin kalliita. Ja sitten tässä on tiedetään, että tässä on jotain fishia, koska tässä olisi ollut niin monta nätimpää ja hienompaa ja vähemmän otsikoita herättävämpää keinoa järjestää tämä rahoitus siinä valossakin, jossa me nyt ollaan, sen tiedon varassa, missä me nyt ollaan. Ja sitten kolmantena pointtina vielä, niin valtionhan pitäisi ihan oikeasti jäävätä itsensä. Eihän se voi olla äänestämässä etuja itselleen. Ja vain tässä keisissä. Eli tässä on niin monta mutkaa lommolla, että ei ole mitään rajaa. Ja tämähän on siis, mehän ei edes olla mitään asianajajia, mutta tiedetään nyt tältä istumalta, että tässä menee ei mene lain hengen mukaisesti. Ei mene lain mukaisesti, ei edes tarvita sitä henkeä tähän, vaan se ei mene pykälien mukaisesti edes millään lähimainkaan. Jos tässä on joku henki mukana, niin se on paha henki. Siis, koska siis oikeasti, että kaikki ymmärtää, siis periaatteessa, jos valtiolla on nyt tämä äänienemmistö tässä, niin sehän valtio voi sanoa, että hei, me äänestetään sen puolesta, että valtio ottaa tämän koko Fortumin haltuun. Ja sitten menee sinne ja sitten äänestää, koska silloin äänienemmistö, niin fine, se on nyt sitten meidän. End of story. Ja koska näin ei tietenkään voi tehdä, niin valtion täytyy sitten jäävätä itsensä, koska valtio on kaksinpuolinen osapuoli tässä kuviossa. No mitä sä oot, Viktor, mieltä? Tämä yhtiökokous järjestää 23.11. kello 12 ja sinne piti tosiaan ilmoittautua etukäteen 16.11. mennessä. Jos olet median edustaja, joka kuuntelee tätä, niin kannattaako silloin 23.11. kello 12 kaivaa nenää jossain konttorilla ja miettiä syntyjä syviä vai pörähtää sinne paikalle konikan kanssa, mikrofonin kanssa ja katsoa, että mitä ihmettä täällä yhtiökokouksessa tapahtuu? Siis ehdottomasti paikalle ja ei silloin kello 12 paikalle, vaan kello 10, kun me aloitetaan se kahvitarjoilu. Sieltä haistelee vähän sijoittajien tunnelmia ja myös Fortumin ennakkotunnelmia. Sitten sen jälkeen siellä yhtiökokouksessa tulee olemaan tiukka grilli päällä. Ja itse asiassa, niin tämä kun nyt torstaina on tullut ulos, olisiko se jopa niin, että nämä toimittajien kannatti, jos jo vähän grillostaa etukäteen ja soittaa esimerkiksi erinäisille yleisille syyttäjille ja muille kysyä kommentteja, taustoja, että onko tämä oikeasti edes laillista. Sitten on mielekkäämpiä ja mielenkiintoisempia kysymyksiä esittää sitten tässä yhtiökokouksessa toimivalle johdolle. Viktor, sä edustat piensijoittajia tai yksityissijoittajia, ihan miksi niitä kutsutaan vaan, vähän niin kuin minä ja Martin tässä. Ja sä haluat nyt käynnistää se sun Weberin siellä, oikein kunnolla grilostaa sitten näitä toimitusjohtaja Rauramoa ja hallituksen puheenjohtaja ja mahdollisesti valtion edustajia, jos ne on siellä oikeasti paikalla. Mä en tiedä, onko ministeri siellä vai lähettääkö hän bulvanina täältä valtion, mikä se yksikkö nyt oli, omaisuushoitoyksiköstä sitten jonkun sihteeri painamaan sitä nappulaa. Mutta mä jään mielenkiinnolla odottaa, mihin tämä on menossa, mutta tästä nyt selvästi saatiin aika paljon virtaa. Oikeasti tämä on vähän sellainen keissi, että missä olit silloin, kun Fortumilla oli tämä yhtiökokous tapahtuma, että
Että koska tämä, niin kuin sanottu, moneen otteeseen todettu, niin tässä nyt alkaa niin kuin se palanen kärry olla niin paksua, että tässä pitäisi pohtia jo ihan savusukeltajat paikalle. Savusukeltajat, vehkeet niin kuin niskaan. 20 vuoden välein tapahtui jotain. Elopin Burning Platform-maili lähtee kiertämään. Niin Fortumin ylimääräinen yhtiökokous. Näitä aina silloin tällöin vaan tapahtuu. Ja silloin kun se tapahtui, niin video be square. Just näin. Saa nähdä, onko tämä seuraava Enroni. Joo. Kiitoksia Viktor Snellman. Kylläpä oli mielenkiintoinen jakso ja mä luulen, että myös kuulijat dikkaa. Voitte lähettää palautetta #rahapodi tai rahapodi@nuune.fi ja ilmestytte sinne paikan päälle ja kommentoitte tubessa, mitä siellä tapahtuu ja tehdään tästä nyt se oikeasti vuosisadan spektaakkeli. Just näin. Kiitos jätkät. Kiitos. Kiitos.